mä olin niin kuin Alice Cooperi, mulla oli perukki ja meikit ja Harri soitti kitaraa ja Tommi soitti rumpui silloin heidän kellarissa. Sitten meillä oli, oliko se Kakon tyttö oli siinä katsomassa ja sitten oli Tommin pikkusisko meitä katsomassa. Ja me laulettiin joku Under My Wheels muistaakseni siinä. Tai se tuli nauhalta, pikkuselta mankkarilta tuli ja me siinä sitten heiluttiin ja touhuttiin kovin. Ja meillä oli sellainen mallinukke oli vai mikä se oli ja sekin oli jotenkin silloin, mä en muista, kaasikmäsen vai kummottiin, kaasikmäsen sitten sen kakotytön päälle ja se tyttö alkoi itkemään ja mie soul loppui siihen.